Böö ja tervetuloa Tesla Model Y takavedon kyytiin. Nyt Teslalla on vähän ollut tästä tällaista uutta mallisarjan järjestelyä. Eli nyt sieltä löytyy tämä ihan standard-versio, niin kuin se perusmalli, voisi sanoa ehkä semmoinen niin kuin karvalakki, sitten premium, jota nyt tämäkin auto edustaa, ja sitten tietysti se performance. Eli karvalakkimallissa on sitten vähän vähemmän varusteita, on jätetty oikeastaan vaan oleelliset, mitä tarvii. Ja tuntuu, että se voi olla jopa joltain osin parempi kuin nämä premiumit. Mutta nyt ollaan siis premiumissa ja nyt on tarkoitus tässä vähän katsoa, että paljonko tämmöinen Teslan tämä suosituin SUV-luokan auto kuluttaa tällaisessa syyskeilissä. Ja voin sanoa, että tämä on kyllä huikea esitys siitä, mihin Tesla pystyy just nimenomaan tässä kulutuspuolessa. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Ulkonäöstä taas aloitetaan niin kuin yleensäkin, ja tässähän nyt ei siis ole oikeastaan mitään eroa siihen Premium 4-vetoon, joka olikin jo tuossa aikaisemmin tänä vuonna koeajossa, aika lyhyessä koeajossa. Nyt meillä on ollut tästä viikon verran ajossa, että sikäli niin kun saa vähän paremman käsitykset autosta, ettei ole niin hätäinen. Mutta ulkonäkö siis, tässä on nyt nämä kaikki Juniperin päivitykset, on valonauhaa edessä ja takana. Ja sitten nuo varsinaiset ajovalo-umpiot, niin ne on sitten tuossa puskurissa siinä vähän alempana. Näyttää ehkä vähän semmoiselta huomiovaloilta silloin, kun on pimeätä tai silloin, kun päivänvalot on vaan päällä, niin silloinhan nämä varsinaiset ajovalo-umpiot on pimeänä. Mutta on kyllä mun mielestä tosi onnistunut edelleen tämä päivitys, että on saatu freesattua vähän tätä ulkonäköä nyt näillä uusilla valoilla, ja tietysti keulas nyt on mennyt muutakin uusiksi, että pelkästään valot, myös tietysti konepelti meni tässä tapauksessa kokonaan uuden. Mutta pääosin niinku se peruskori on pysynyt samana, eli niinku ovet ja muut on pysynyt hyvin pitkälti samana. Ja takana tietysti toi on tyylikäs toi valonauha, joka vähän niinku heijastaa siitä takaluukun yläreunasta sitten sen valon. Siitä voi olla niinku hyviä ja huonoja puolia, että se ei ole tietysti niin herkkä sitten rikkoutumaan, kun tavallaan se lasiosa on siellä vähän niin kuin suojassa. Mutta sitten miten se nyt sitten talvella, kun tuiskuttaa oikein lunta, niin tietysti nyt mitkä tahansa ajovalot, takavalot on sitten ummessa, oli ne minkälaiset tahansa. Ja kun LED-valoista on kyse, niin ei se polttimo enää tuota niin paljon lämpöä, että se sulattaisi sitä valoa. Oli ne nyt sitten minkälaiset tahansa. Että kyllä talvikeleissä varmaan joutuu vähän putsailemaan aina välillä tuiskun sattuessa. Mutta nyt kun on verrannut siihen performance-versioon noita puskureita, niin kyllä tämä vähän näyttää nyt niin kuin tommoselta, miten sanoisi, puutteelliselta. Et jotenkin ne perfin puskurit ja rengas vannekoko, ne jotenkin istuu tähän autoon paljon paremmin, kun tässä on nyt 19-tuumaiset tässä. Ja sitten siinä standardissa, niin siinä on sitten 18 tuumas. Mutta ulkonäön suhteen niin ei siis mitään huonoa sanottavaa. Ehkä noi kahvat on kyllä. Toi Teslan kahva on tietysti, se on sen aerodynaamisuuden kannalta tehty sellaiseksi kuin ne on. Mutta se on niin kuin arjessa aika hankala käyttää, koska sulla täytyy olla aina se koko käsi tyhjänä. Mullakin on monesti niin noita kamerakasseja ja muuta kannettavaa. Molemmat kädet on täynnä. No perinneautossa, missä on semmoset oven kahvat, niin sä saat vaikka yhdellä sormella avattua sen oven, kun vedät vaan kahvasta. Mutta tässä pitäisi aina painaa peukalolla ja etusormeen. Tässä pitäisi olla aina niin kuin 2 sormea vapaana, ja ei se ole ihan niin helppo käyttää sitten kuin semmonen perinteisempi kahva. Et en edelleenkään ole näiden Teslan kahvojen ystävä. Ja sitten toinen juttu, nyt kun mennään aerodynamiikan
ehdoilla, niin ei ole sit mitään, no ei nyt varmaan missään uudessa autossa ole enää kouruja, mutta tuossa oli, tänään oli tietysti vähän sateisempi päivä niin kuin syksyyn kuuluukin ja mulla oli ovi auki ja sitten pyyhkiät lähti samaan aikaan päälle, niin ne kaikki vedetät tuli tänne sisälle. No se nyt ei ole Teslan ongelma, se on nyt tämän nykyisen automuotoilun pieni ongelma, mutta emme nyt mitään vesikouruja enää haluiskaan nähdä näissä autoissa. Et ulkonäkö on mun mielestä saatu suht pienillä muutoksilla kuitenkin freesattua. Ja no jos nyt ulkonäköä lasketaan nämä ajovalot, niin tässä on pikselivalot toiminnassa, mutta ei ne nyt ihan hirveän kirkkaat kuitenkaan ole. Että ehkä vähän toivoisi enemmän valotehoa, varsinkin noihin pitkiin valoihin, että vähän jäi vaisuksi mun mielestä toi valopuoli. Mutta toimii kuitenkin se automatiikka ihan hyvin, ettei kukaan mulle välkytellyt valoja. No sitten tullaan tänne sisälle, niin tässä oli pikkusen, taisi olla isompi toi näyttö, mutta se mikä niinku, muuten hyvin samantyyppistä. Nyt tietysti on tullut tää viiksi tänne takaisin, eli nyt on vilkkuviiksi, että jossain vaiheessa tässä oli pelkästään vaan näissä ratin painikkeilla valittiin sitten vilkut ja kaikki muukin, mutta nyt vilkkuviiksi on palannut ja sehän on tietysti hyvä asia, että se on kuitenkin semmoinen pitkälti omaksuttu, se on niin jotenkin selkäytimessä se vilkun käyttö, että siitä on vähän vaikea oppia pois. Ja nyt tietysti varsinkin tässä mun ammatissa, kun nämä autot vaihtuu kerran viikossa, niin sitten siihen ei niin kuin ehdi tottua kunnolla siinä viikossakaan, että se alkaisi jäämään sinne selkärankaan. Hyvä, että on tullut vähän perinteisempää. Mutta muuten täällä on niin kuin suunnilleen aika lailla kaikki samaa kuin näissä aikaisemmissakin koeajoissa, että täällä ei ole kyllä mitään muutosta sikäli tapahtunut. Et jos nyt vertaa siihen pre-faceliftiin, niin onhan tää nyt materiaalit vähän muuttunut ja ohjauspyörän muotoilu. Ja sitten on tää valonauha tullut tänne, jota nyt en käytä, koska se on mun mielestä aika ärsyttävä pimeillä, kun se ton radion musiikin tahtiin sitten sykkiin, niin se vähän häiritsee mua. Ja keskikonsoli on kyllä niinku, voi sanoa, että tää on kyllä yksi parhaista, koska tässä on 2 puhelimelle langaton lataus. Täällä on ihan jäätävästi tilaa, valaistut lokerot, mukitelineet ja tää on tyylikäs. Täällä ei ole enää mitään mustaa kiiltävää muovia, vaan tää on tällainen vähän hillitympi mattapintaisempi tää keskikonsoli ja on kyllä hyvä, tykkään. No penkit on ihan jees, nyt näissä on sitten jäähdytys näissä penkeissä eli tuuletus. Tää on perforoitu nahka ja ehkä nyt vähän kaipaisi tätä etureunaa pituutta, mikä siinä performance onkin se säädettävä etureun. Tässä ei ole, mutta kyllä tässä saa hyvän asennon, ratin saa riittävän lähelle, säätövaraa on, ergonomia on sikäli niin kuin kunnossa. Ja takapenkillä on siis toi näyttö tuolla keskellä, että jotka sitä haluaa, niin se löytyy sieltä. Siinä standard-versiossa ei ole näyttöä sitten takapenkillä. Mutta me palataan siihen standard-versioon kyllä ihan varmasti, koska se on mun mielestä mielenkiintoinen uutuus. Ei pelkästään hinnan takia, joka tietysti on se halvin, vaan myös kulutuksen takia, koska se pitäisi olla vielä pihimpi versio kuin tämä. Mutta takapenkillä on hyvin tilaa ja toi takakonttihan on ihan valtava, varsinkin kun ottaa huomioon sen lattian alla olevan säilytyslokeron. Siellä on ihan kivasti tilaa kyllä ja hyvin käytetty. Mä oon varmaan joka Model-Y-videossa sanonut, niin se on mun mielestä niin poikkeuksellisesti, että noit tavaratilanne sivulokerot, niin kolot on käytetty kokonaan, että sinne saa sitten tungettua sitä tavaraa. Että monissa merkeissä ja malleissa niin se on vähän sellaista tuhlailevaa mun mielestä se tilankäyttö. Tää on kyllä hyvin suunniteltu siinä mielessä. Ja nyt toi hattuhylly on tommonen uudenlainen taittuva, semmoista niin kuin vähän haitarimaisesti menee sinne kasaan, mutta ei nyt kuitenkaan mitään sellaista haitarimuovia. Parempi kuin aikaisemmin, mutta ehkä vähän vielä jättää toivomisen varaa, koska se ei oikein pysy siellä haitariasennossa, tai mä en vaan osannut sitä taitella oikeassa järjestyksessä. Ja vetokoukkuhan näissä on edelleenkin vakiona 1500 kiloa vetomassaa, mikä on siis kyllä ihan Tesla vahvuuksia, ettei tarvitse maksaa erikseen siitä koukusta. Valitettavasti nyt on tullut syksy ja pitää aloittaa nämä pimeällä kuvaukset myöskin ja tää ei ole välttämättä aina ihan herkkua ajaa myös pimeällä
pidempiä matkoja. Että vähän kun näkö heikentyy näin vanhemmiten, niin joutuu sitten vähän keskittyä tuohon ajamiseen enemmän. No mutta sitten tähän ajettavuuteen, niin mun mielestä tää on nyt aika sopiva mulle tää alusta, että tää ei ole mikään kivireki, että tää on selvästi pehmeämpi kuin silloin niissä pre-facelifteissä ja tykkään tästä ohjauksesta erityisesti, koska tämähän on aika nopea. Tuossa Hannu oli kuskina vähän aikaa ja valitteli, että hänestä tää tuntuu aika raskaalle tää ohjaus, mutta en mä kyllä, no ehkä se nyt siinä kaupunkipyörittelyssä voi olla sitten raskaampi, mutta tälleen maantieajoissa niin tää on kyllä mun mielestä tosi hyvän tuntu. Ja nyt kun on takavedosta kyse, niin silloin kaikki vetely jää pois, koska etupyörien ei tarvi osallistua siihen eteenpäin menemiseen, ainoastaan ohjaukseen ja jarruttamiseen. Ja nyt sitten kun on kuitenkin regeneroinnilla jarrutetaan suurin osa, niin tietysti ei edes etupyörät osallistu siihen toimintaan muuta kuin vähän tiukemmissa jarrutuksissa. Ja melutaso on mun mielestä pysynyt myöskin tosi hyvänä nyt. Tässä on tietysti akustista lasia nyt ihan kaikki etuoven lasit ja myöskin, niin silloin tää on aika hiljainen nyt sisämelu. Ja nyt tää premium takaveto, niin tästä taisi olla semmonen 5,8 sekuntia 0-100 ja teho on varmasti sen 300 hevosvoimaa. Sitä ei taideta ilmoittaa Teslan puolesta, mutta riittävästi tähän autoon kyllä. Ehkä niin kuin joissain kohti tietysti se neliveto olisi tällaisella märälkelilläkin, niin takapyörä kuitenkin saattaa sen pidon menettää, koska sitä tehoa kuitenkin ihan reippaasti, niin silloin se neliveto olisi vähän sellainen vakaampi. Tämä saattaa tietysti yllättää. Ehkä myös sitten voi olla, että niissä moottorijarrutuksissa, niin nyt kun vaan takapyörät jarruttaa, niin se saattaa tehdä sellaista pientä epämääräisyyttä sitten siihen niihin hidastuksiin. Mutta sanoisin, että tällä ajettavuudella kyllä pääsee kyllä suomalaisten sydämiin, että tämä on ihan niin kuin todella monelle sopiva tämä alustan kovuus ja niin kuin mukavuus, mitä on saavutettu. Ehkä odotan kuitenkin vielä jännityksellä sitä standard-koeajoa, koska siinä on 18 tuuman vanteet. Se pitäisi olla sitten vähän hiljaisempi ja miellyttävämpi, jos muuten on suunnilleen kaikki samaa. No sitten näihin sähköauto-ominaisuuksiin, niin Teslahan ei kerro akun kokoa, mutta tämä nyt pitäisi olla tässä Premium Long Range takavedossa sama akku kuin siinä nelivedossakin ja VLTP-lukema on vähän yli 600 kilometriä ja sitten vähän alle sillä nelivedolla. Varmaan se siellä se 80 kilowattitunnin nurkilla sitten menee se akkukoko. Ja pikalatausteho joidenkin lähteiden mukaan 175 kilowattia ja tietysti ihan normaalit 11 kilowatin kotilataus. Valitettavasti vielä tätä V2L-toimintoa ei nyt Teslaan tullut. Jotain huhuja mun mielestä oli, että sellainen adapteri olisi jo USAssa saatavilla. En ole siitä nyt sen enempää penkunut. Jos joku tietää tästä, niin pistäkää vaikka tuohon kommenttikenttään sitten siitä tietoa. Toimisiko semmoinen adapteri Suomessa, että onko se tuolla CCS:llä vai vaan sillä naksilla. Mutta sitten siihen ehkä tämän auton pääasiaan kulutukseen. Nythän on ollut tällainen syksyinen keli, niin kuin nytkin sataa vettä ja 7 astetta lämmitä. On ollut aika lailla samanlainen keli koko viikon. Ja mä oon tässä nyt ajellut ihan sillai tyypilliseen tapaan. Tää mun tyypillinen testireitti. Nyt kävin vielä tuolla Tampereella akkuautossa perjantaina ennen viikonloppua. Ja matka on nyt kertynyt 646 kilometriä. Kulutus on ollut 169. Niin se on mun mielestä se, mihin vielä muut ei ole pystyneet tässä koko luokassa. Että on niinku SUV-kokoinen auto, mutta silti päästään noin huimiin kulutuslukemiin. Niin se on vähän mun mielestä valitettavaa, että monella merkillä vaan tehdään niitä 100 kilowattitunnin akkuja sitten, millä päästään sitten näihin suunnilleen samanlaisiin 600-700 kilometrin lukemiin. Kun se oikea tapa olisi pienentää sitä kulutusta, niin kuin Tesla on tehnyt hirveästi työtä ja innovaatioita tuossa esimerkiksi lämmönhallinnassa, että miten lämpöä otetaan talteen ja siirretään aina sinne, missä sitä tarvitaan. Niin siinä olisi kyllä muilla
muilla kans vähän opittavaa. Odotukset on kyllä nyt Mercedesen suhteen korkealla, että ainakin se CLA vaikuttaa todella lupaavalle, mutta ollaanko se sitten saatu siirrettyä myös sitten vaikka GLC:hen? Toki se voi olla vähän isompi auto kuin tämä, mutta ottaa huomioon myöskin, että Tesla tässä kaikessa yksinkertaisuudessaan on myös koko luokassaan aika kevyt auto. Eli tämän auton paino taitaa olla aika tasan 2000 kiloa, siinä missä kilpailijat on 300-400 kiloa painavampia. Vaikka se ei niin kuin tasanopeudella ajettaessa niin paljon vaikuta se paino, kyllä se sitten niissä kiihdytyksissä tuntuu. Et mä en ole niin kuin minkäänlaisessa ajossa saanut nyt tätä yli 20 kilowattituntia nousee kulutusta. Et koko ajan se on pysynyt alle sen. Et jopa moottoritiellä niin ihan siinä 20 nurkilla keikutaan. Tämä on selkeästi, niin kuin voi sanoa, että 2-3 kilowattituntia sataselle vähemmän kuin mitä samakokoisilla kilpailijoilla ja pienemmilläkin kilpailijoilla. Että tämä on kyllä niin kuin huikea esitys taas siitä, että mihin Tesla pystyy. Ja nyt kun vielä pitää ottaa huomioon, että siinä takavetosessa standard-mallissa, eli NS-karvalakki-Y:ssä, niin siinä on vielä pienempi kulutus. Taisi olla jotain 13 alkavaa se nimellinen kulutuslukema. Tässä se oli jotain 14. Eli siinä päästään sitten vielä pidempään toimintasäteeseen per kilowattitunti. Tosin siinä on sitten pienempi akkukin. Mutta tässä on nyt pikkusen tällaista epämääräisyyttä vähän tässä Teslan mallistossa, kun se vaihtelee aina vähän väliä, tulee eri järjestys. Toivottavasti tämä seuraava lajittelu pysyy, että on standard, premium ja performance. Ja ikävää, ettei sitä akkukokoa myöskään ilmoiteta, koska toimintasäden lukemat saattaa aina vähän muutella sen mukaan, että kun saadaan joku parannus vaikka softaan, niin saadaan taas 10 kilometriä lisää toimintasädettä. Niin se vertailu sitten muiden merkkien kanssa, niin se on vähän hankalaa sitten kohti. Mutta kulutusmittari onneksi toimii ja täällä on myös tämä ihana graafi, mistä näkee myöskin tosi hienosti aina, että miten kiihdytyksissä se palkki nousee sitten tonne aika korkealle. Ja tässä on mun mielestä tosi hyvin myöskin annetaan tavallaan tuo VLTP-keskiarvo ja sitten tämä oman ajamisen keskiarvo ja kuinka paljon ollaan nyt jäljessä tai edellä sitä VLTP-lukemaa. Eli nyt esimerkiksi viimeisen 150 kilometrin kulutus on ollut 18,7 ja ollaan 3,9 kilowattituntia jäljessä tai sen keskiarvon yläpuolella. Sen nimellisen keskiarvon, eli sen VLTP-lukeman yläpuolella. Että tykkään kovasti kulutuksesta. Näin se pitäisi tehdä muidenkin, että koittakaa ottaa vähän mallia Teslalta tässä kohtaa. Mutta sitten tämä ajoavustin, niin voi estää sentään, että mulla on tullut paljon kirosanoja tässä viikonlopun aikana ja viikon aikana. Moottoritiellä ajaessa niin on tullut ainakin 3 haamujarrutusta. Ja sitten kun on joku tollanen tien levennys, niin tää on ihan sekaisin taas tää. Se ei tiedä missä kohti se menisi, että sit siitä tulee sellaista arpomista. Et kun katsoo tätä tavallaan tämän auton hahmotuskykyä tästä ympäröivästä maailmasta, mikä näkyy erittäin hienosti ja sä näet kaikki, mitä tässä ympärillä tapahtuu, mitä autoja, ihmisiä, eläimiä, liikennemerkkejä, liikennevalot, kaikki se mallintaa tähän ruudulle. Ja se on, voi sanoa, että se on reaaliaikaista. Tämähän on ollut tämä sama ominaisuus jo ihan alusta, en tiedä onko ihan alusta asti 3, mutta ainakin silloin kun mulla oli 3, niin siinä oli jo tämä. Mutta se ei ollut näin tarkka ja se oli aina vähän myöhässä. Se oli ehkä noin sekunnin viiveellä. Mutta nyt se on niinku lähes reaaliaikainen. Siinä on ihan muutaman 100 millisekunnin viive ehkä siihen, kun se auto oikeasti, jos vaikka ohi edeltä menee auto risteyksessä poikittain, niin se on kyllä todella reaaliaikainen. Ja mä en tiedä missä vaiheessa on tullut toi myös, että se näyttää muiden autojen valot. Ja silloin kun joku jarruttaa esimerkiksi tai laittaa vilkun päälle, niin ne näkyy myös tässä näytöllä olevassa autossa, mitä se naapuri tekee. Et kyllähän toi niinku antaa osviittaa siihen, että siihen itsestäänajavuuteen on olemassa jo niinku ominaisuuksia ja suorituskykyä. Mutta sitten, miten voi olla, että niitä haamujarrutuksia edelleen tulee ja sitten tällaisissa perusjutuissa niin on sellaista ihmearpomista. Ja yksi kans, mikä on todella ärsyttävää, niin tämähän antaa niinku
rangaistuksia. Että jos sä et seuraa liikennettä tarpeeksi usein, niin riittävän, jos sä keskityt johonkin muuhun asiaan liian pitkään, niin se antaa sulle penaltin ja sen jälkeen autopilotti ei mene päälle, kunnes sä pysähdyt ja nousit hetkeksi autosta pois ja tuut takas autoon. Niin vasta sitten taas autopilotti toimii. Niin mun mielestä tää on kyllä nyt, tällaista ei pitäisi olla. Ja sitten kaistanvaihto. No okei, nyt kun on sadekeli, kamerat on ihan liassa, niin sehän toteaa siihen, että automaattinen kaistanvaihto ei nyt toimi. Nytkin kun haluaisin vaihtaa kaistaa, niin se sanoo, että kaistalta poistumisen välttämisominaisuus ei käytettävissä. Ja sitten tämä on tosi ärsyttävää, että jos mä nyt haluaisin itse tästä vaihtaa kaistaa, niin sitten se on aina sellainen pieni nykäys. Siinä niin kuin kuljettaja ja autopilotti taistelee, että kumpi tätä autoa nyt ajaa. Tätä ei ole niin kuin saatu sillä jouheeksi niin kuin volkkarilla, siis ei ole haluttu saada, se on varmaan oikeampi ilmaisu. Niin mun mielestä tämä on tosi rasittavaa tämä ajaminen tämän autopilotin kanssa. Ja sitten taas toisaalta, kun on tottunut autopilotteihin, että kyllä se kuitenkin helpottaa sitä ajamista, mutta kaistanvaihto on aina sitten yhtä tuskaa. Kyllä niin kuin siinä kohti taas Volkswagen-konsernin autoissa ja monessa muussakin, niin se, että se pehmeästi sä voit poistua siitä autopilot-toiminnosta vaan sillä, että sä vaan käännät rattia ja sitten kun palaat kaistalle, niin se automaattisesti taas jatkaa se autopilotti siitä. Tässä pitää taas erikseen aktivoida autopilotti. Mä en ymmärrä tätä logiikkaa, että miksi se pitää olla näin, mutta varmaan siihen on joku hyvä syy. Niin kuin ärsyttävät asiat tässä on kahvat, ovenkahvat, ulkokahvat, karmittomat ikkunat ja autopilotti. Vaikka tää on muuten tosi miellyttävä tämmönen arjessa. Täällä on helppo, tämän kanssa on helppo muuten elää, koska kaikki lukitukset toimii kuin unelma. Puhelimen liittäminen taas oli ihan mielettömän helppoa. Sieltä tuli vaan yksi linkki ja klik. Mulla oli auton avain mun puhelimessa ja kaikki auton tiedot. Kyllä toi softapuoli osataan Teslalla hienosti tehdä. No nyt sitten hintaa, jos katsotaan, niin tämän long range takavedon hinta on 51 490. Ja sitten jos sitä vertaa nyt siihen nelivetoon premiumiin, niin se hintaero ei olekaan kuin 3 tonnia. Ja nyt Tesla taitaa olla vielä, onkohan vuoden loppuun asti joku tarjous, että se rahoituserä, jos otetaan rahoituksella, niin siinä ei olekaan kuin 20 euron ero. Siis että long range neliveto on 20 euroa kalliimpi kuussa. Niin se on aika pieni se ero. Ja sitten taas jos katsotaan siihen standard-versioon, sen hinta oli 41 000 ja risat. Sinne on aika pitkä matka, siis 10 tonni siitä, että maksat sä 10 tonnin vähän isommasta akusta, takapenkin näytöstä, penkkien säädöstä, keinonahkapenkeistä jäähdytetyistä ja lasikatosta. Et mun mielestä niille tulee kyllä aika paljon hintaa nyt siinä, että tässä premium-takavedosta. Melkein sanoisin, että kannattaa sitten hypätä siihen nelivetoon, jos haluaa premiumin. Se ei ole sitten montaa tonnia se ero, niin se ehkä kannattaa sitten siinä kohti sijoittaa. Mutta mitä mieltä sä oot nyt tästä takavetosesta premiumista, että onko tälle paikkansa vai onko tää vähän niinku turha malli? Et jos haluaa säästää, niin sitten se standard-versio, tässä on tietysti pisin toimintamatka, mutta ei tämä nyt kuitenkaan niinku ihan mielettömän paljon parempi ole sitten kuin siinä nelivedossakaan. Mutta mitä mieltä sä oot? Mun mielipiteellähän ei ole väliä, vaan sun mielipiteellä on väliä. Onko tässä järkeä tässä takavetosessa long rangeissa vai onko tää vähän väliinputoja? Käy kommentoimassa ja käy myös tykkää videosta. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin arvostaisin suuresti, jos kävisit tilaamassa, koska se helpottaa sitten aina tämän kanavan toimintaa, kun voi näyttää yhteistyökumppaneille, että on paljon tilaajia. Helpottaa myös autojen saamista. Saadaan uusimpia autoja sitten paremmin, kun on paljon katsojakuntaa. Mutta kiitos kun katsoit ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi! Ja tämä liikkeelle lähtöhän on nyt todella helppoa. Ei tarvitse edes enää ajosuuntaa valita. Painetaan vaan jarrua, niin nyt se ehdottaa, että aktivoi
R napauttamalla. Noin, eli painoin jarrua uudestaan ja nyt meillä on pakki päällä. Ei tarvinnut mitään valitsimia käytellä. Ja sitten kun tullaan tähän kääntöpaikalle, painan taas jarrua. No nyt se ei osaa ehdottaa. Nyt joudun kääntämään tosta. Mutta se tuntuu, että se käyttää noita kameroita selvästikin, että jos edessä on joku este, niin sitten se yrittää ehdottaa taaksepäin menemistä tai päinvastoin. Ja tämä on myös hyvä ominaisuus, että ton ylinopeusvarottimen deaktivointi tapahtuu tuosta yhdellä painalluksella.